Yhdysvallat on aikeissa saartaa Hormuzin salmen. Tai tavallaan. Koko juttu on hieman monimutkainen, mutta anna kun selitän. 21 tunnin neuvottelujen jälkeen Pakistanissa varapresidentti J.D. Vance ei onnistunut pääsemään sopimukseen Iranin valtuuskunnan kanssa, jotta nykyisestä tulitauosta päästäisiin pitkäaikaiseen ratkaisuun. Ja vaikka ei ehkä olekaan yllättävää, ettei osapuolet päässeet lopulliseen sopimukseen, koska tällaiset asiat vievät aikaa, oli vähemmän rohkaisevaa, ettei seuraavaa selvää diplomaattista askelta ollut tiedossa. Silloin Trump julisti saarron. Ei tällä kertaa karanteenia, vaan todellisen saarron salmelle. Tämä herättää paljon kysymyksiä, alkaen siitä, mitä katkaisu tarkalleen ottaen tarkoittaa, koska pelkkä otsikko, jossa lukee saarto, voi saada sinut kuvittelemaan jotain väärää. Sitten tarkastelemme, miten Yhdysvallat käytännössä toteuttaisi tämän, millaisia vaikutuksia saarrolla olisi tällä hetkellä keskeytyneeseen Iranin sotaan ja millaisia eskalaatioriskejä voisi syntyä muiden maiden kanssa. Kyllä, olemme taas tilanteessa, jossa joudumme kohtaamaan sodassa olevan maailman. Aloitetaan ymmärtämällä, mitä tämä saarto on ja mitä se ei ole. Tässä on Trumpin ilmoitus Truth Socialissa. Luen kiinnostavat kohdat, ohittaen suurimman osan Trumpille tyypillisestä retorisesta hölynpölystä ja korostuksista. Välittömästi tästä hetkestä alkaen Yhdysvaltain laivasto aloittaa kaikkien Hormuzin salmeen pyrkivien tai sieltä poistuvien alusten saarron. Jossain vaiheessa pääsemme tilanteeseen, jossa kaikilla on lupa mennä sisään ja ulos, mutta Iran ei ole sallinut tämän tapahtua. Olen myös käskenyt laivastoamme etsimään ja pysäyttämään jokaisen aluksen kansainvälisillä vesillä, joka on maksanut maksun Iranille. Kukaan, joka maksaa laittoman kulkumaksun, ei saa turvallista kulkua avomerellä. Aloitamme myös iranilaisten salmiin asettamien miinojen tuhoamisen. Jokainen iranilainen, joka ampuu meitä tai rauhanomaisia aluksia kohti, räjäytetään suoraan Hornan tuuttiin. Saarto alkaa pian. Muut maat osallistuvat tähän saartoon. Ja vaikka Trump ei tehnyt tätä, kiitän teitä huomiostanne tähän asiaan. Tiedän, että ilmoituksen yläosassa sanotaan, että kaikki alukset ovat estettyjä, mutta muu osa viestistä osoittaa, että kyse on oikeastaan niiden alusten pysäyttämisestä, jotka maksavat Teheranin tankkereilta perimän maksun. Käytännössä Iranin uhkaukset iskeä muihin aluksiin ovat pysäyttäneet valtaosan kauttakuluista. Yhdysvaltojen saarto on suunniteltu estämään jäljellä olevia aluksia maksamasta Iranin suojelumaksua. Jos saudi-arabialainen öljytankkeri jotenkin pääsisi läpi, en sano, että tämä olisi hyvä idea, mutta jossa jotenkin pääsisi läpi, ei ole mitään tilannetta, jossa Yhdysvallat pysäyttäisi sen. Sillä välin saarto, isoin kirjaimin, herättää paljon huomiota. Mutta se osa, jossa jahdataan aluksia, jotka ovat maksaneet maksun, on yhtä suuri strateginen kysymys. Tiedot tästä ovat edelleen hajanaisia, mutta mahdollisesti noin tusina tankkeria on kulkenut salmien läpi tiistain tulitaukoilmoituksen jälkeen. Se pitää Yhdysvaltain laivaston välittömästi kiireisenä. Siirrytään analyysiin. Käsitellään ensin, voiko Yhdysvallat tehdä tämän ja miten Yhdysvallat toteuttaisi sen. Sääkysymys on helppo. Kyllä, tämä ei ole kovin vaikeaa toteuttaa, jos käytössä on maailman paras laivasto ja halukkuutta osoittaa siihen resurssit. Salmi on kuitenkin pullonkaula. Mutta Yhdysvalloilta vaaditaan huomattavasti enemmän ponnisteluja Hormuzin salmen valvomiseen kuin Iranilta sen sulkemiseen. Iranin sulkeminen perustuu uhkaan ampua ohjuksia aluksia kohti. Sen sijaan Yhdysvaltojen saarto perustuu pysäytyksiin, mikä tarkoittaa, että merimiesten täytyy nousta sääntöjä rikkoviin aluksiin ja ottaa ne haltuunsa. Toinen hankala osa on se, että Iran hyötyy siitä, että sillä on aluetta aivan pullonkaulan kapeimmassa kohdassa. Laivaston riskin minimoimiseksi CENTCOM haluaa sijoittaa kalustonsa huomattavasti kauemmas Kaakkoon, Omaninlahdelle. Mutta suurempi väli vaatii enemmän valvontaa. Se saattaa tarkoittaa, että 2 lentotukialusosastoa ottaa vastuun, mukaan lukien jo paikalla oleva Abraham Lincoln sekä George H.W. Bush, joka on matkalla alueelle lähdettyään Virginiasta maaliskuun lopussa. Lisää mukaan muutama ylimääräinen hävittäjäalus ja fregatti, niin sinulla on saarto. Huomaat myös, että ilmoituksessa sanottiin
muiden maiden olevan mukana. Jos se on toteutunut tosiasia, eikä vain toive tulevaisuudesta, voisi kuvitella niin. Saudi-Arabia ja Yhdistyneet Arabiemiirikunnat voisivat partioida salmen sisäpuolisia rannikkovesiä, mutta se vain pakottaisi mahdolliset saarronmurtajat purjehtimaan lähempänä Iranin rannikkoa. Olemme jo nähneet, että Yhdysvallat kykenee täysin valtaamaan puolustamattomia aluksia, jotka toimivat Valkoisen talon politiikkaa uhmaten. Ainoa hankala asia, joka täytyy muistaa, on se, että perinteisesti tarvitset rannikkovartioston resursseja aluksille nousuoperaatioihin. Niitä on saatavilla vain rajallinen määrä, ja jokaisen maksajan jahtaaminen olisi rasittavaa. Kuvittele vain, mitä tapahtuisi, jos Yhdysvallat sen sijaan perustaisi tukikohdan Malakan salmen läheisyyteen ja antaisi rikkojien tulla heidän luokseen. Maailmanpalo kiihtyy entisestään. Logistiikka sikseen, perehdytäänpä strategiaan. Kaiken tämän esipuheena on se, että Trump toistelee, ettei Iranilla ole valttikortteja. Vielä yksi syy olla turhautunut siihen kirottuun Valkoisen talon kokoukseen, joka pidettiin helmikuun 28. päivänä 2025. Lause on nyt juurtunut sanavarastoomme, myös tämän Iranin sodan osalta, joka alkoi tasan vuosi tuon päivän jälkeen. Tämän erityisen tilanteen ironia on siinä, että Trump myöntää Hormuzin salmen olevan poikkeus Iranin heikkoihin neuvotteluasemiin. Mutta salmet ovat oikea korttikäsi ja yleensä vielä voittava sellainen. Koko sodan ajan tähän asti Yhdysvallat on sallinut epäsymmetriset kauttakulut salmien läpi, eikä ole vaivautunut häiritsemään aluksia, jotka noudattavat Iranin tullimaksujärjestelmää. Syynä tähän oli outo poliittinen tilanne, josta meidän täytyy jatkuvasti keskustella tällä kanavalla. Tärkein este Trumpin sodan jatkamiselle ei perustu sotilaallisiin tuloksiin, vaan on poliittinen. Tarkemmin sanottuna kyseessä on Yhdysvaltojen inflaatio, joka nousi viime kuussa 3,3%. Tämä sama outo poliittinen dynamiikka johti myös niihin kummallisiin poikkeuslupiin, joita Yhdysvallat antoi maille, jotka yrittivät tuoda öljyä Venäjältä tai Iranista. Hallinto yritti kaikkia mahdollisia temppuja pitääkseen öljyn hinnan alhaalla. No, nyt Trump vaihtaa taktiikkaa. Jos tämä saarto astuu voimaan, öljyn hinnat todennäköisesti nousevat jälleen. Kun tankkereita on vähemmän maailmanmarkkinoilla, tarjonta vähenee ja hinnat nousevat. Minun täytyy sanoa todennäköisesti, koska saarto on tarkoitettu pakottavaksi keinoksi saada Iran avaamaan salmi kokonaan uudelleen. Ja ilmoituksen yhteydessä Yhdysvallat lähetti pari hävittäjää salmeen aloittamaan mahdollisesti sinne jätettyjen iranilaisten miinojen raivaamisen. On mahdollista, että tämä pakottava strategia voisi saada markkinat odottamaan salmen täydellistä avaamista aiemmin. En laskisi sen varaan, mutta minun täytyy tuoda esiin tuo mahdollisuus. Sama pätee siihen, että markkinat näkevät miinanraivausoperaatiot ensimmäisenä askeleena säiliöalusten saattueiden käyttöönottoon ja yrittävät arvioida, milloin Yhdysvallat saattaisi aloittaa nämä operaatiot. Laajemmassa kuvassa Valkoinen talo on ottanut vähemmän kärjistävän toimen tämän neuvottelukierroksen selkeän edistyksen puutteen jälkeen. Ilmeisempi vaihtoehto olisi ollut pommitusten jatkaminen. Alun perin aioin käyttää tämän päivän keskustellakseni siitä, kuka hyötyy enemmän lyhytaikaisesta tulitauosta, mutta ilmeisesti meidän täytyy palata siihen myöhemmin. Sen sijaan Trumpin hallinto yrittää muuttaa salmen sulkemisen Iranille yksipuolisesta edusta todelliseksi äärimmäiseksi keinoksi. On selvää, että Yhdysvaltojen sisällä tulee lisää poliittista rangaistusta, mutta en ole varma, kuinka kaukana Trump on kannatuslukujensa pohjasta. Kaikesta Iranissa tapahtuvasta huolimatta ja kaikesta sosiaalisessa mediassa näkemästäsi kommentoinnista tilanteen ongelmista huolimatta, Trump onnistuu silti säilyttämään kannatuslukemansa korkealla, 30% tasolla. Olen aiemmin myös tuonut esiin mahdollisuuden, että Trump ei välitä lainkaan kannatusluvuistaan, koska hänen kautensa päättyy joka tapauksessa vuonna 2028. On siis epäselvää, voiko Iran kestää Trumpia pidempään, esimerkiksi uraanin rikastamiseen liittyvässä asiassa, ennen kuin Iran menee konkurssiin, koska se ei pysty myymään öljyään. Voit kuvitella sen. Vance ja hieman vähemmässä määrin Rubio eivät ole erityisen tyytyväisiä tähän strategiaan, koska republikaanipuolue on se, joka kärsii vaaleissa.
ja kaksikko näkee heidän mahdollisuuksiensa vuodelle 2028 lipuvan pois. Lopuksi meidän täytyy kuitenkin puhua eräästä merkittävästä, piilevästä ongelmasta. Itse asiassa saaron valvominen nostaa esiin kaikenlaisia hankalia strategisia kysymyksiä maailmassamme, joka on sodassa. Ajattele, kuka on Iranin tärkein ostaja? Kiina. Jos pysäytät Kiinaan matkalla olevan öljyä kuljettavan aluksen, miten Peking reagoi tilanteeseen? Tässä on vaikea tehdä varmaa johtopäätöstä, koska Kiinalla on ristiriitaisia kannustimia. Yhdysvaltain armeijan rasittaminen Iranin sodalla, joka ei lopulta johda mihinkään, olisi Kiinalle eduksi sen mahdollisuuksille vallata Taiwan myöhemmin. Mutta Kiina haluaa myös halpaa öljyä, ja mitä pidempään salmi on suljettuna millään tavalla, sitä kalliimmaksi öljy käy yleisesti. Muista, että Valkoinen talo on onnistuneesti jakanut tämän sodan kustannukset kaikille maille, jotka ostavat öljyä. Vain murto-osa siitä osuu itse asiassa keskivertoamerikkalaiseen kotitalouteen. En epäile hetkeäkään, etteikö Valkoinen talo luottaisi siihen, että Kiina ottaa tämän ongelman omakseen ja lisää diplomaattista painetta Iraniin salmen avaamiseksi. Muista, että alle viikko sitten Kiina teki samaa tulitauon suhteen. Totta kai Kiina myös harkitsi aseiden lähettämistä Iraniin, joten tämä toimii molempiin suuntiin. Vaihtoehtona on, että Kiina alkaa yrittää saattaa tankkereita salmen läpi. Juuri sitä me tarvitsemme, että Kiinan laivasto ja Yhdysvaltain laivasto seuraavat, kun heidän aluksensa kulkevat aivan toistensa ohi. Toisaalta vastaavanlainen tilanne on jo käynnissä. Venäjä lähettää nyt saattaja-aluksia valvomaan, kun sen tankkerit kulkevat Yhdistyneen kuningaskunnan ohi. Vuosi 2026 on hieno. Jotta saarto todella toimisi, sinun täytyy olla valmis pysäyttämään tällaiset alukset. Muuten koko homma romahtaa. Ja muista, että vain noin viikko sitten Yhdysvallat antoi venäläisen tankkerin ohittaa karanteenin. Tällä kertaa kyseessä oli karanteeni eikä saarto, Kuuban ympärillä. Vielä yksi kysymys Yhdysvalloille. Jos tankkeri yrittää murtaa saaron ja Yhdysvallat ottaa sen kiinni, mitä teette sillä aluksella? Iran on jo saanut kulkumaksut. Tarkoituksena ei ole niinkään ottaa rahaa suoraan alukselta, vaan enemmänkin estää tulevia saaron murtajia. Mutta silti teille jää miljoonia tynnyreitä öljyä. Ehkä perustetaan jälleenrakennusrahasto Persianlahden rannikkovaltioille, joita Iranin ohjukset ja droonit ovat iskeneet. Minulla ei ole tähän hyvää vastausta, mutta pyydän, jos työskentelet ulkoministeriössä, selvitä tämä nyt. Äläkä odota, että se tapahtuu myöhemmin. Joten, mitkä ovat päivän tärkeimmät opit? Yhdysvallat saartaa Hormuzin salmea, mutta käytännössä se yrittää vain estää Iraniin kytköksissä olevia aluksia kulkemasta alueen läpi. Kun alueella on miljardin edestä resursseja, fyysinen saarto on helppoa. Toimiiko tämä vai ei, jää nähtäväksi, koska Trump käytännössä hylkää kaiken yhdysvaltalaisen poliittisen keskustelun aiheesta. Ja on olemassa mahdollisuus, että tilanne voi riistäytyä entisestään käsistä, jos se tuo Kiinan mukaan tähän osaan laajempaa sodassa olevaa maailmaamme. Sillä välin minulla on paljon lisää keskusteltavaa Hormuzin salmesta, jota voitte pohtia, sekä laajemmasta konfliktista Lähi-idässä. Tutustu nyt johonkin näistä monista vaihtoehdoista. Jos pidit tämän päivän videosta, niin tykkää, jaa ja tilaa kanava, ja nähdään ensi kerralla. Pidä huolta itsestäsi.